City Kirppis on moderni kirpputori aivan Kemin keskustassa, City-kulmassa. Sisäänkäytimme sijaitsee kävelykadun varrella ja parkkipaikkoja on lähellä kauppakeskuksen ympärillä sekä keskuspuistokadun puolella on City-kulman oma parkkipaikka. Käytössämme olevan Kirppari-Kalle-kassajärjestelmän ansiosta varausten tekeminen ja hinnoittelu on nopeaa ja helppoa, sekä teitä aina palvelemassa on osaava ja iloinen henkilökunta. Kirppiksemme on valoisa ja tilava ja käytössämme oleva vaatekaupan kalusto mahdollistaa tuotteiden monipuolisen ja edustavan esillepanon. Vuokrattavaa moduulia saa muokattua myytäville tavaroille sopivaksi, minkä ansiosta tuotteita on helppo selata niin, että paikka pysyy siistinä eikä sitä tarvitse käydä joka päivä järjestelemässä. Tilojamme saa myös käyttää hyödyksi siten, että suuremmatkin tuotteet saa näyttävästi esille, eivätkä ne vie tilaa vuokrattavasta paikasta.